No niin, sit mennään. Mä teen tän biisin suomeksi. Varmaan on vaan se, ettei tää muuta tueksi. Mulla on vaarallinen tyyli elää. Mä teen biisejä ilman, et mä ymmärrän mitään. Esimerkiksi kun passo soittaa, niin siitä tulee ääni. Silloin mä sanon, että mä soitan passoon. Vai mitä? Jos mä puhallan trumpettiin, sitä tuli ääni. Mä vois sanoa, et mä soitan trumpettiin. Mulla on vaarallinen tyyli elää. Mä elän vaarallisesti, mä elän vaarallisesti.